varmaan uskalla mennä tuonne talloon. Siellä kummittelee. Uskallanpa se. Todista. No, okei. Okay. Moi! Tiesitkö, että hirviötkin tarvitsevat työssä oppimista menestyäkseen työelämässä? Tuharjoittelussa opitaan se, mitä luokkahuoneessa ei voi oppia. Näin se toimii. Aluksi sinun täytyy löytää sopiva työpaikka. Pidä huoli, että ne ovat alasi hommia. Työhaastattelu on kriittinen vaihe. Tärkeintä on, että olet oma, rehellinen itsesi. Oletko tai oletko koskaan ollut osaisena vakoilussa, tai sabotaasissa, tai terrorismiin liittyvissä toimissa, tai kansanmurassa, tai olitko vuosien 1939 ja 1945 välisenä aikana millään tavalla osaisena natsi-Saksaan tai sen liittolaisiin liitetyissä vainoissa? Saat paikan. Kuten sanoin, rehellisyys maan perin. Työpaikallakaan ei kannata hermoilla. Sinua kyllä opastetaan duunissasi. Aluksi ei tarvitse osata kaikkea. Saanen demonstroida. Keskukarkkia. Jaahas. Mentori Hyrviö. Laskeri jätti lopputilin. No palkkaa uusi. Miten niin meidän kaikki rahat meni firman pikkujouluun? Ei saatana. Shhh! Muista, että pitää oppimispäiväkirjaa päivittää sitä kummittelystasi. Rakas päiväkirja, tänään säikäytin kummitusoppilaaltani kakit housuun.
Jakson aikana voit suorittaa myös ammattiosaamisen näyttöjä. Herra isä! Se on Paavasenen käsi! Kerrankin lihaa. Harjoittelujakson jälkeen olet valmis kohtaamaan työelämän haasteet. Kaikki tarvittavaa löytyy Moodlesta. Onnea matkaan, hirviö! Tuolla ne on! Herra Jumala, tuu mitut jäi!